Mikä on ykkä? Urbaanissa sanakirjassa sanotaan, että ykä on arjen sankari, joka menee sanomaan teinipojille suorat sanat. Mutta on olemassa useita eri ykä-alalajeja, kuten pikkuykä, rentoykä ja ryyppyykä. Tänään me katsellaan erilaisia ykävideoita. Ja me koitetaan päätellä, että mikä se ykä niin kuin oikeastaan edes on. Voi vittu, Katte kerkes just tehdä ykävideon ennen mua. No mut onneksi mulla on enemmän tilaajia kuin Kattehil, niin se kopioi mua, enkä mä sitä. Tän videon nimi on Ykä hyökkää, mutta ei se ykä edes vittu hyökkää, se on vaan joku mummo, joka näyttää siltä, että se on tosi hukassa. Ja sitä häiritsee äänet. Tämä on mun mielestä hyvä video aloittaa, koska tämä on varmaan keskivertoykä. Eli kyseessä on joku vanhempi henkilö, jota häiritsee mopojen äänet, ja se tulee sitten valittamaan asiasta. Tuota meille joskus, että yksi jää tänne huuattamaan, niin se on ihan kamala. Ja tuossa sanoo toi mies, että kun se lapsi ei saa olla rauhassa. Ne nukkuu kuule 9 aikaa jo. Ajatelkaa nyt pientä lasta. Ootteko te niinku illikeitä vai mikä? Ei. Mä sanoisin, että mututuntumalla semmonen 99% ykäkeisseistä on vaan se, että joku vanhempi ihminen sitä häiritsee noiden mopojen, kevarien, nuorison niinku äänet ja ne tulee sitten valittaan siitä. Ja kyllä mä sen silleen niinku ymmärrän. Kyllä se vituttaisi, jos haluu nukkua ja jostain kuuluu mut toisaalta, kun katsoo tota paikkaa, missä noi äijät on, niin se on ehkä niin kuin, ainakin näyttää tosi sopivalta paikalta tähän hommaan, että vaikka toi mummo ykä tulee valittaan, että lapset ei saa nukkua, niin ainut lapsi, joka tuolla haluaa nukkua, on tuo mummo itse. Et mä en tiedä, se varmaan asuu tuolla jossain puskassa tai jotain. Mut kyllä mä silleen niin kuin oikeesti ymmärrän, että niin kuin häiritsee äänet, jos sä haluut nukkua. Että meikäläisen onneksi nämä helvetin isot korvat on pelkästään kosmeettiset, koska mä en kuule mitään, mä en näe mitään, mä en haista mitään, mä en tajuu mitään, mä en opi mitään, enkä mä pysty mihinkään, enkä mä ole mitään. Ajattelin, mä luin tämän päivän lehdestä, että kun näitä on näitä pieniä ihmisiä, ne alko kivittää niitä, haukkuu ihan hirveesti, näytti puukkoa. Onks teillä oikeesti oikeus tehdä mitä te haluutte? Kyllä mummo ykä, nää on varmasti ne samat äijät, jotka on uhkaillut niitä jotain pikkujätkiä siellä teillä päin. En mä tiedä, jotenkin mua vaan naurattaa, miten toi nainen sanoo. Näyttää puukkoa, heluttaa kullia, pyörittää kirvestä. Bro. Joo, sinänsä aika kuusipäinen temppu niinku tööttäällä tolle mummolle, kun se silleen semiasiallisesti tuli valittaan kuitenkin noille äijille. Vaikka sen argumentit olikin ihan vitun tyhmiä, niin se oikeesti, se vaan halusi, että sieltä ei kuulu ääntä. Se oli niinku sen oikea pointti, mut ette voi olla myöntämättä, että ei ollut aavistuksen huvittava ton mummon reaktio tohon tööttäilyyn. Mut silleen joo, mä ymmärrän kans noit mopoilijoita, että ne niinku haluu keulia tuolla, ja ei sitä oikeastaan voi silleen kieltää. Siinä voi soittaa poliisit, sit ne poliisit käskee niitä äijä meneen pois, ja sitten ne tulee takaisin. Mä tiedän, koska me tehtiin noin ite mopojonnena. Oikeesti tommosten ihmisten kanssa ei voi ikinä tietää niinku, että mistä ne kärsii, että ne saattaa olla silleen tosi yliherkkiä äänille. Saattaa olla, että ne ei oo nukkunut jonkin 2 päivään, koska siinä naapurissa sattuu olemaan joku ihan eri mopojonne, joka on koko ajan huudattanut niiden mopoa, ja sen takia niiden pinna on kireellä, niinku sä et voi ikinä tietää. Pitäis vaan yrittää olla kohtelias ja silleen painuu helvettiin paikalta, jos se on mahdollista, mut. No joo, en mä tiedä. Että tommosessa tilanteessa on aika vaikea löytää niinku semmoista oikeata kompromissia, koska noita paikkoja, missä keulia, niin niitä ei oo ihan hirveesti, ja sitten niinku et sä saa niistä mopoista myöskään äänettömiä. Mennään seuraavaan videoon. Tää video on oikeesti Verified Hood Classic. Nää äijät siis ajelee tälleen ihan normaalisti tuolla jees hirveen lujaa, ja sitten sieltä tulee joku mummo valittaa, että tää on yksikkötie, että ei tässä saa ajaa. Ongelmaa. Niin. Hyvää illan jatkoa. Kiitos. Illan jatkoa.
Toi oli aika helvetin vanha video, mutta se on tosi 5/5 oikeesti. Tällä tädillä oli niin kuin semmoista asiaa, että tää on yksikkötie. Ja se vielä siinä sanoi, että ei siis yksityistie, vaan yksikkötie. Ja mä niinku koitin googlaa, että mikä on yksikkötie, mutta en mä löytänyt siitä niinku mitään tietoa. Ja ei toi mun mielestä näytä yksityistieltä, mutta se siis voi olla. Sitä ei voi ikinä tietää. Ja jos se on, niin sinänsä ymmärrän, että hän ei halua, että siellä ajetaan. Mutta toi on tosi niinku hyvän mielen video, että toi täti oikeesti tulee tonne äärimmäisen rakennan, se haukkuu äijää terroristeiksi ja niinku uhkailee poliiseilla. Ja sitä äijät on vaan, joo, hyvää päivän jatkoa. Ja sitten painuu helvetti, että ei olisi yhtään rauhallisemmin voinut ottaa tota asiaa oikeesti. Tää video on myös Verified Hood Classic. Te varmasti muistatte tän. Ota ylinopeut. Mä väännän sut simmoseen umpisolmuun. Ja sen jälkeen mä soitan kytät sun perässä. Nyt sä ajat tonne, sä näytät missä sä asut. Mä en asu tuolla. No mitä sä teet täällä? Sit sä vedät joka kerta aivan vitusti. Ymmärräksä oikeesti, että täällä on pikkulapsi? Kuten saatatte huomaa, nyt on täysin eri päivä, kun mä kuvaan tätä loppuun, mutta ei anna tässä sen haitata. Tosiaan tässä on tosi klassinen ykä-senaario sen puolesta, että niihin on aina kaksi syytä, miksi nämä ykät suuttuu. Numero 1 on se ääni. Numero 2 on se, että siellä on lapsia. Et musta jotenkin tuntuu vähän siltä, että sit kun ihmiset saa lapsia, niistä tulee jotenkin tosi ylisuojelevia tai jotenkin tälleen, että ne vaan niinku ragee random mopopojille, jotka ei välttämättä oikeesti olisi tehnyt yhtään mitään. Et mullekin on käynyt noin 15-vuotiaana, mut sit toisaalta eihän tässäkään klipissä ole silleen kontekstia, että mitä tää äijä on tehnyt niinku viimeiset 2 viikkoa. Et ihan hyvin se on saattanut ihan täysin päättömästi vaan pommittaa tuolla asuinalueella, mikä ymmärrettävästi vituttaa, että sä haluet joku random mopo poika vetää 80 sun lapses päältä. Niin. Mitä sun kilpi on tästä moposta? No, se meni poikki. Elikkä sä menetit siisit saman tien hommassa. Tossa ytsissä ei oo ikinä ollutkaan mitään kilpeä. Ja jos on ollut, niin ei oo ollut se nyt sin oma kilpi. No okei, teknisesti pienellä chanssillä jotkut vanhat ytsit mun mielestä sai kilpiin joskus. Mut mä oon aika varma, että tota ytsiä ei oo saanut. Mut se mua kyllä aina ihmetyttää, että miksi nämä äijät tulee aina uhkailemaan väkivallalla? Niin kuin ihan oikeesti, että jos sä tulisit sinne, että hei, mua häiritsee tosi paljon tää sun ääni, että meillä on pieni lapsi, se ei saa nukuttua kunnolla tai jotain, että joo hei, mä toivoisin, että sä et stunttaile täällä, kun täällä on niinku pieniä lapsia, että voitko mennä johonkin muualle, niin todennäköisesti sä äijä vaan siirtyis toiseen paikkaan. Näin me ainakin itse tehtiin silloin 15 kesäsenä, että mentiin vaan johonkin muualle keulemaan, jos joku tuli valittaan. Mut noi tulee aina tonne, että vittu, oikeesti mä vittu vedän sut umpisolmuun, äijä, mä vedän sut umpisolmuun. No. Koska sä vedät... Mä laitan sen tohon noin. Ei auta. Mä pistän sen tohon, mä tuun tähän, mennään vaikka tohon noin. No Lindgreniuha tässä Kirsikkokadulta, terve. Hei, täällä on tämmönen yks jätkä, joka vetelee tämmösen rekisteröittämään lupuun, joka lähti hyvin. Ja siitä eeppiset gettikset. Se ykä jäi vaan nuolemaan näppejään. Mutta no, sitten se videon pääkysymys. Mikä ykä oikeasti on? No kaikkien mun näkemien ykävideoiden perusteella se on vaan joku vähän vanhempi hahmo, joka tulee puhumaan mopopojille. Joo, sä voisit sanoa, että se on joku, joka tulee valittamaan mopopojille. Mutta on olemassa myös niin sanottuja mukavia ykiä, jotka siis on vaan jotain random ihmisiä, jotka tulee puhumaan mopoilijoille. Että vähän semmoista se elämä välillä on, että välillä jotkut random ihmiset vaan tulee puhumaan sulle, ja sitten välillä niillä on ikävää sanottavaa, että ne ei vaan tykkää siitä, mitä sä oot tekemässä. Mulla on ollut muutama ykä-encounter, ja yksi mun lemppareista oli se, kun semmonen pullapitko jäbä tuli kertoa mulle Toijalan juna-asemalla, että sillä on repussa pullapitkoja kaikille maailman ihmisille, ja se haluaa antaa ne kaikille suomalaisille. Sit se kertoi mulle, että se oli ollut viimeisen viikon ryyppäämässä ja narkkaamassa venäläisten kanssa junassa, ja että se ei tiedä, missä se on. Että olisi kiva tietää, missä pullapitko nisti menee tänä päivänä. Hän oli mukava mies, ja toivon kaikkea hyvää pullapitko nistille. Mä en oikeesti malta odottaa, että meidän niin kuin internet-generaatio pääsee tohon ykäikään, koska sitten me voidaan vuorostaan kuvaa sellaisia POV-videoita, missä me mennään uhkailemaan jollain vitun haravalla mopopoikia. Sit sen videon nimeksi tulee Jonnet hyökkää ykän kimppuun tai jotain. Et se on semmonen niinku hyvä vastaisku, et me vuorostaan mentäis kuvaan niitä mopopoikia. Mutta kuitenkin, eiköhän tää video ala ole tässä. Tykkää jos tykkäsit, tilaa jos tilatututtaa ja kertokaa kommenteissa, mitä videoita mun pitäis katsoa seuraavaksi. Moi!